Love, rakkaus, rakkaus. Oh yeah, rakkaus, rakkaus, oh yeah. Love is in you. Erittäin hyvän, mahtavan, hienon, huikean, mainiota huomenta ihan jokaiselle teistä siellä ruudun takana. Nyt on aika syödä aamupalaa! Just shave my face. Tuolla on just ihana sää, katsokaa. Tää kesä on kyllä aika iso yksi rakkaus. On kaksi taiteen muotoa, mitä mä rakastan yli kaiken. Sarjakuvat. Ja se, mikä on mun toinen, se on sitten stand-up-komikko. Hauska juttu, naurkaa. Mun rakkauden kohteet on nykyään ehkä aika materiaalisia. Rakkaus ystäviin, perheenjäseniin. Siis mun vanhemmat on tällä hetkellä Tampereella ja mä menen sinne huomenna. Mä haluaisin nyt vaan soittaa niille ja sanoa niille, että mä rakastan niitä. Mutta mä en nyt oikein tiedä, kun olet jo nukkumassa, niin mä oikein uskalla. Kyllä ne tietää, että mä rakastan niitä ja nekin sanoo mulle usein, että ne rakastaa mua. Mä rakastan vihreitä omenia. Huokaa. Jäätelöä. Asia, mitä minä rakastan kaikista eniten, on shoppailu. Joo, nyt me vien teet paikkaan, joka on meillä tosi tärkeä. Mitä me niinku rakastan, minkä takia mietykkänä syys Pohjois-Karjalassa. Tää näkyy. Rakkautta on letut, Aino ja porkkana ja mehu. Minä rakastan rakkautta. Rakkauden vastatunne on ehdottomasti viha. Tällä hetkellä musta tuntuu, että mä vihaan näitä hyttysiä, jotka parveilee täällä. Siis ainoa juttu täällä ulkona, mikä ei herätä musta niinku minkäänlaista rakkauden tunnetta. Nää hyttyset rakastaa mua näköjään ihan hirveesti. Ai saakka. Oikeesti ketään ei saisi vihata. Hyttysiäkin pitäis yrittää rakastaa. Kai niitäkin joku rakastaa. Tän viimeisen mun päivän jakson kunniaksi mä haluaisin sanoa teille kaikille ihanat katsojat, että mä rakastan sua lakurkkuja. Huijasiin! Mä en tykkää sua lakurkuista. Oikeesti arvatkaa mitä, että ikin arvaa. Mä menen tänään One Directionin keikalle. Jos joku kysyy, että mitä rakkaus on, niin ei oikein kukka voi niin tarkasti määritellä, mitä se on. Rakkaus on tärkeä, kun oikeasti ainakin mulle se on tärkeä, kun mä tunnen niin kuin sen sydämessäni. Rakastakaa mua sydämiin kaikille, rakkautta, ihanaa. Moi. Rakkaus on kyllä aika silleen iso sana. Sitä voi käsittää, kuinka iso se on, koska sitä on ihan kaikkialla. Mutta se yksi ihminen voi tehdä niin kuin mun elämästä niin onnellisemman elämän ikinä. Rakkaus on vähän niin kuin uni. Sitä ei pysty oikein selittämään. Se kaikki tietää periaatteessa, mitä se on. Mutta oikeasti, niin kukaan ei tiedä, mitä se on.
mä oon valmis rakastumaan ja rakastamaan ihan kaikkea, mihin mä näitä mun taikalaseilla katsonkin. Rakkaus on vähän niinku benji-hyppy. Koskaan ei voi tietää, onko se naru nyt oikeasti kiinni vai kuoleeko mä tähän. Hirveesti tuomittaa vaikka mitä kukin rakastaa. Siis semmoista väärin, koska ihmisen pitäisi rakastaa niin paljon kuin haluaa. Minkälaista rakkaus sitten on? Rakkaus on kaikki kaikessa. Jos ei ihminen tunne itseensä rakastetuksi, niin se on niin kuin aika syvältä se homma sitten siinä vaiheessa, että tulla niin. Tosi paljon intohimoa. No rakkaus on punainen. Sitä, kun on ihminen tai kaksi ihmistä ja ei vaan saa sitä toista pois mielestä. Jos tunnette sellaista kihelmöintiä vatsapohjassa, sellaista kutkuttavuutta, niin silloin aika lailla luultavasti olen rakastunut. Niin, jokainen varmaan määrittää rakkauden omalla tavallaan. Se on helposti just semmoinen joku romanttinen juttu, mutta tulee muistaa, että se ei ole todellakaan pelkästään sitä, vaan rakkautta pitäisi ilmetä ihan päivittäin kanssa ihmisten kanssa, kuten tiedämme. On se rakkaus niin jännää. Nyt kävi semmoinen juttu, että me rakastuttiin. Oli se ihani. Harry Styles katsoi mua silmiin ja vilkutti mulle. Ja kiitos teille kaikille, että olette jaksaneet katsoa minun ja kaikkien muiden mahtavien ihmisten toilailuja tässä sarjassa. Paljon lovee kaikille. Tämä oli mun päivä. Jee, rakastakaa toisianne, koska rakkaus on parasta.